Ja siinä nähtiin tämän vuoden Sibelius-viulukilpailun voittaja Crystal Lee Yhdysvalloista. Ja nyt puhutaan Sibeliuksen musiikista ja täällä on kapellimestari Hannu Lintu ja pianotaiteilija Folke Gräsbeck. Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Ainolaan. Hyvää huomenta. Kiitos. Mielenkiintoista nähdä tämä esitys. Niin, miten haastava Sibeliuksen viulukonsertto on nuorelle taiteilijalle? Se ei varmaan ole iästä kiinni, että onko se haastava vai ei. Et siinä täytyy olla sellainen muusikkotyyppi, joka niin kuin ensimmäisessä osassa pystyy hallitsemaan niin kuin erittäin laajoja kokonaisuuksia niin semmoisessa osassa, joka on aika erikoinen viulukonserton osaksi. Kyllä. Ja sitten siinä on itse asiassa aika paljon niin modernia elementtejä. Sen konserton kiinnostava puoli on se, että se on niin kuin kahden maailman rajalla. Että kun se on siellä 1900-luvun alussa niin kuin suunniteltu ja sävelletty, niin siinä on romanttisen konserton piirteitä, että siinä pitää olla esimerkiksi toisessa osassa pitää olla hyvin tällaista niin kuin mehevää Tsaikovskimaista niin kuin romanttista ilmaisua ja sitten pitää olla sitä semmoista niin kuin tuoretta modernismia ja kauas katsomista ja sitten pitää olla virtuositeettia, että siis se kolmasosahan on ihan kamalan hankala. Ja se, että niin kuin samassa soittajassa sitten yhdistyy tämä kaikki, niin ei niitä maailmassa kovin montaa ole. Miten hyvin Sibelius vetoaa nykyään nuoriin muusikoihin? No siis Hannu mainitsi Tchaikovskin ja kuulin juuri radiotoimittaja tuttavaltani Australiasta, että suosiossa niin Sibeliuksen konsertti on ohittanut Tchaikovskin. Se on aika niin kuin hurja saavutus, että on todellakin musiikkina näin katsotaan viehättäväksi. Niin mainitsit nuoria. No siis tässä on Sibeliuksella kuitenkin melkoinen tämmöinen haitari, niin kuin itse tyylilajit sanotaan. Ja nämä isot orkesterikappaleet ovat siis siinä on aika paljon modernia aineksia mukana, kun taas nämä pikkukappaleet on ehkä voisi sanoa noin yleisesti melodisempia. Mutta muistellaan yksi tämmöinen lausahdus, mikä Sibelius sanoi ystävälleen Adolf Paul Berliinissä, että hän niin kuin kääntyi jokaisen kuulijan puoleen. Että hän haluaa, että hänen musiikkinsa tulisi ihan jokaiselle kuulijalle siis syntyperästä tai taustastaan huolimatta. Ja se on mun mielestä aika kiva tämmöinen melko demokraattinen tapa suhtautua kuulijansa. Mutta jos puhut ihan nuorista, niin siinä on, jos mä nyt pianistina ajattelen pianomusiikkia, niin siinä on hirveän hyvin niin kuin nämä perustasot ja kypsempi taso, siinä niin kuin löytyy kappaleita joka tason, niin nämä käytetään opetuksessa melko paljon. Ja myöskin viulukappaleet, niin siinä on sellaisia, jotka ei ole hirvittävän vaikeita. Ja sitten on taas hyvin vaativa, ja kuten Hannu sanoi, niin siis tämä viulukonsertto on ihan tämmöinen tappuvaikea kyllä, että sitä ei pääse yli eikä ympäri. Millainen merkitys Sibeliuksen musiikilla on tänä päivänä? No sanotaan, että tämä vuosihan on ollut sillä tavalla mielenkiintoinen, että tässä on joutunut niin kuin useassa kulttuurissa ja useassa maassa tavallaan niin kuin tarkkailemaan, että mikä se asema on. Ja ehkä meidän suomalaisten kannattaisi muistaa nyt ennen kaikkea se, että miten niin kuin kansainvälinen säveltäjä Sibelius oli. Hän pyrki aina nimenomaan kansainväliseksi säveltäjäksi. Se näkyy kaikissa niissä tyylillisissä muutoksissa, mitä hänessä tapahtui. Että hän niin kuin työskenteli kohti tämmöistä niin kuin suurta niin kuin kosmopoliittista, suurta eurooppalaista traditiota. Hän halusi olla osa sitä. Ja minusta on niin kuin tärkeää huomata, että hän on osa sitä. Että meillä niin kuin Suomessa tämä hänen niin kuin kansallinen merkityksensä ja tämä niin kuin tietty isämaallinen aspekti, joka me aina halutaan hänen musiikkiinsa tuoda, niin se ehkä niin kuin sumuttaa sen, että me ei nähdä sitä, että miten tärkeä osa hän on nykyään niin länsimaisen musiikin kaanonia. Että mä sanoisin, että hänen asemansa on kiistämätön ja merkittävä. Totta kai meillä on alueita vielä, joissa pitää tehdä töitä sen eteen, että
arvostus kasvaa, mutta mulla on sellainen olo, että esimerkiksi niin nuoret muusikkopolvet, niin kuin esimerkiksi Saksassa ja Ranskassa, niin ovat yhä avoimempia, että ollaan menossa siinäkin suhteessa hyvään suuntaan, mutta mä sanon, että se asema on ehdottomasti niin kuin vakiinnutettu ja se on niin kuin siinä samassa linjassa, missä ovat Beethoven ja Brahms ja Schumann ja Mahler ja niin kuin suurten eurooppalaisten sinfonikkojen linja. Ja tämä kansallinen merkityshän lähtee hyvin pitkälti siitä, että siinä aikana kun Sibelius sävelsi 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa, niin Suomessa kärsittiin Venäjän sortotoimista, jolloin omaksuttiin tavallaan kansalliseksi identiteetin luojaksi myös tämä. Kyllä. Joo, ei se oli 1890-luvun alussa, niin oli hyvin tärkeää nämä Karelia-musiikki ja lehdistön päivien musiikki, missä niin oli nämä historialliset tabloot ja siinä niin Sibelius pisti tuollaisen kovan luokan Kalevala romantiikka likoon ja ne on meillä tietenkin ihan kuin Kallen Kallelan maalaukset, tällaisia taideikoneja, nämä taideteokset, mutta mä oon samaa mieltä kuin Hannu, että kansainvälisen sanoman osuus on kuitenkin melkoinen jo sellaisessa, kun me katsotaan, että toinen sinfonia on tämmöinen kotisinfonia ja Kajanus huudahti heti, että tämä on niin kuin meidän vapauden kaipuu. Ja se ei ole sitä, että yrittäisi niin kuin sanoa häntä vastaan, mutta toisessa sinfoniassa on hyvin paljon tällaista yleiseurooppalaista. Siis Italiassa, Rapallossa, Roomassa sävelletty, että se on jo melkoinen askel kohti niin kuin kansainvälistä niin, se on tavallaan aika ironista, että se sinfonia, joka koetaan usein kaikkein suomalaisimmaksi, että jonka finaalissa sitten aina niin kuin pullautetaan se isänmaallinen kyynel ja joudutaan tällaiseen niin kuin kotimaisen hurmoksen valtaan, niin se on juuri se kappale, se oli hänen kansainvälinen läpimurtokappaleensa. Se on itse asiassa se, joka oli ensimmäinen hänen kansainvälinen teoksensa. Että se on jännä, että siinä samassa kappaleessa on yhdistettynä niin kuin vahvasti. Joo, ja mahtuu sama kappaleeseen. Totta kai ne mahtuvat. Se riippuu katsantokannasta sitten, että miten siihen suhtautuu. Mutta se on jännä juttu tämän toisen sinfonian kanssa, että siis Kullervo-sinfoniassa on 5 osaa, kuten pianokvintetossa, että se on hyvin tämmöinen järkelemäinen. Ja Sibelius ensin suunnitteli toka-sinfonian 5 osaa, mutta sitten niin kun, se on vähän tämmöinen klassisempi oto, että ei tehdä siitä tämmöinen tavanomainen neliosainen, että olisi kenties alkuvaiheessa ollut tämmöinen vielä kansallisempi kenties. Se on vähän kuin tämä Eliel Saarisen piirtämä Rautatiesema, että se eka versio oli hyvin tommoinen, että oli oravia ja käpyä ja tällaista, mutta sitten tuli kritiikki, että hei, että nyt me ollaan kansainvälinen metropoli, että täytyy olla vähän tiukempi linja. Kun puhutaan Sibeliuksen elämäntyöstä, jos kysytään joltain tavalliselta suomalaiselta, että mitä tulee mieleen Sibeliuksesta, niin se on varmaan Finlandia, Jääkärimarssi. Niinhän se varmaan on. Että siis taas kerran mä nyt viittaan tähän juhlavuoteen, joka tässä on kohta ohi, että mä toivon, että kun tämän vuoden aikana ehkä suomalaiset ovat sitten huomanneet jotain muutakin ja sitten juuri nimenomaan tämän kansainvälinen niin kuin sinfonikkoaspektin, että siis totta kai niin kuin Finlandia on toinen teos, joka sitten kantaa tätä tämmöistä niin kuin sen hymnin takia tietenkin just sitä isänmaallista asemaa, mutta taas kerran kun me mennään ulkomaille, niin se on sinfoninen runo. Se on sellainen alkusoitto luonteinen kappale, joka toki kantaa hirveän määrän emotiota sisällään, niin kuin merkittäviä asioita. Mutta ne eivät merkitse minkäänlaista isänmaallisuutta vaikkapa japanilaiselle tai urugualaiselle. Sen sijaan siellä on muita tämmöisiä niin kuin yleisinhimillisiä niin kuin piirteitä, jotka vetoaa ympäri maailmaa, että siinä on niissä toinen semmoinen kappale kuin toisen sinfonian ohella, josta tavallaan niin kuin kaikki kulttuurit löytää vähän eri asioita. Se, että pitääkö tässä nyt jokaisen suomalaisen sitten olla niin kuin ihan yksityiskohtaisen tietoinen Sibeliuksen niin kuin sinfoniatuotannosta, niin en tiedä. Siis, että tärkeää on mun mielestä niin jokaisen suomalaisen tajuta se, että miten merkittävä henkilö Sibelius oli ja on. Että hän oli elinaikanaan ehdottomasti niin kuin kuuluisin suomalainen. Ja jos me katsotaan niin kuin koko tätä meidän itsenäisyyden ajan historiaa, niin hän saattaa edelleenkin olla kaikkein kuuluisin suomalainen.
että se on ilmiö, joka on nykyään jopa lähes mahdoton. Että nykyään maailma on niin paljon monimuotoisempi ja Suomesta on tullut niin kuin merkittäviä taiteilijoita ja merkittäviä henkilöitä kaiken kaikkiaankin, että tämmöinen niin yhden ihmisen nousu niin kuin lähes nollasta, niin kuin semmoista taustasta, jossa musiikkikoulutus oli olematonta, niin suomalainen musiikkikulttuuri muutenkin oli ihan lapsenkengissä. Että sieltä nousee niin tällainen nero, josta sitten tulee ensimmäinen suomalainen kansainvälisesti arvostettu, ei pelkästään taiteilija, vaan henkilö ylipäänsä. Et se on ehkä se kaikkein tärkein asia tietää niin kuin jokaisen suomalaisen, että se on edelleenkin se niin kuin ylittämätön saavutus. Sibelius hän sävelsi myöskin tämmöisiä miniatyyrikappaleita, 400 kappaletta, 200 pianolle, 200 pianon kanssa. Ovatko ne jääneet vähän vähemmälle huomiolle? Kyllä. No siis tämä on tämmöinen vähän negatiivinen perintö 1950-60-luvulla, kun oli tämmöinen antiromanttinen asenne, että katsottiin, että nämä oli tällaista salonkiromantiikkaa, mutta kumma kyllä nämä pienet kappaleet, aika harva niistä on ihan puhtaasti romanttinen, että niissä on aika paljon särmää ja no viimeiset viulukappaleet on suorastaan moderneja ja se on kyllä kaukana mistään salonkiromantiikasta. Mutta yleensä mä oon puhunut sellaisesta vertailusta, että se on niinku ikään kuin puisto, missä on isot puut tai tammet, se on niinku nämä orkesterikappaleet ja sitten on kukkasia suuri määrä. Ja jos on, kun Sibelius eli tässä Ainolassa ja oli puutarhassa kaikkia kukkia, niin se oli luonnollista. Hän kirjoitti kukkaiskappaleita ja impromptuja ja tällaisia, niin niistä ei pysty vaatimaan ison kappaleen estetiikka tai linjaa. Että jos on neilikka-kappale, niin siihen ei pidä lukea jotenkin Kullarvuon sotaan lähtöä. Että se ei löydy siitä sellaista, mutta siinä on voimakas melodinen viehätys. Ja mun mielestä se on sääli, kun Sibeliuksessa on 600 sävellystä, että jos hinkataan 23 ja umpia puhki, että niin kun on tämmöinen melodinen aarre, mitä vaan ennakkoluuloista johtuen jätetään käyttämättä.